Meillä on koe, jossa 2006 vuoden 500 000 kilsaa ajettu Honda Accord. Ensivaikutelmat on hyvin hämmentäviä ja hyvä osoitus siitä, kuinka hyvin pidetty auto, niin sillä voi ajaa hurjan paljon, jopa nykyään autoillakin. 500 000 tuon Accordin sisusta on hämmentävän hyvässä kunnossa. Istuimissa ei ole mitään vekkejä, murtumia. Voisi sanoa, että ei nyt ihan uuden veroset, mutta todella hyvässä kunnossa. Voisi luulla, että tällä autolla ei ole 20 000 kilsaa. Ja ohjaaja on muutenkin todella hyvässä kunnossa. Ainut, että aiempi omistaja on laittanut jonkun jälkiasenteisen isolla näytöllä olevan soittimen, joka nyt ei välttämättä ole kaikkein paras ratkaisu. Se on pimentänyt tuon alkuperäisen näytön. Joku tykkää, joku ei. Mutta joo, näillä mennään. Myös tältä apukuskin puolta katsottuna penkit näyttää todella hyvältä ja kabiini tosi siistin oloinen. Ja tästä paremmin näkyy nyt sitten toi jälkiasennettu soitin. Siinä on Bluetooth-yhteys, eli jos haluaa kännykän parittaa laitteen kanssa, niin sekin onnistuu. Koriltaan tämä puolimiltsiä tuo Accordi on suht siisti. Muutama vekkiä lukuun ottamatta tässä apukuskin puolessa etulokarissa on pieni painauma. Ja sitten täällä takalokarissa on itse asiassa vähän isompi vekki, että jos tämän auton meinaa ostaa, niin noin nyt kannattaa ehdottomasti fiksaa kuntoon. Mutta muuten päällisin puolin auto on siistin näköinen, että kyllähän tällä kelpaa ajella. Aiempi omistaja on laittanut myös jonkun madallussatsin. Se on ihan ok, hyvä ajaa, ei sinne mitään, ei turha jäykkä, ihan mukavan asiallisen jämäkän tuntuinen alusta on ja ajettavuudelta on todella hyvä. Ei yhtään ajoltakaan huomaisi, että takana on yli 500 000 kilometriä. Accordin koeajo on viimeisiä kilometrejä vaille valmis. 100 kilometriä suurin piirtein ajettiin ja täytyy sanoa, että Accordin laatu vakuuttaa edelleen. Tämä oli jo uutena luokkaansa yksi parhaimpia autoja ajaa ja edelleenkin Accordin tunnokkuus ja ajettavuus hakkaa monet nykyään uudet autotkin. Hieno auto, hintaa reilut 2200 euroa. Ja koeajolenkin keskikulutus ajotietokoneen mukaan 4,8 litraa dieseliä. Eli on kyseessä varsinainen ekoteko myös ostaa tämmöinen vanhempi auto. Tää tulee lokakuun lopussa ilmestyvän kaasuvelkaan juttu. Lue se sieltä tai jos katot videon sen jälkeen, niin näköislehti löytyy verkosta.